Tää on kyllä tosi kiva tää ravintola. No ei tää kyllä kauhean kummonen no. Sä varmaan käyt paljon hienommissa paikoissa. En. No onhan tää oikeesti melkoinen läävä. Sä mietit varmaan, että mitä toi Urpo kuvittelee, kun tuo sut tämmöiseen paikkaan. Ei. Kuvittelet. Niinpä lähdetäänkin täältä nyt sit samasta. Ei, kun tää on oikeesti tosi hyvä. Ihan tosissaan. Joo. Musta on tosi kiva, että sä pyysit mut vihdoinkin treffeille. Mitä sä tarkoitat? Siis vihdoinkin. Meinaatko sä, että mä oon joku vetys? En todellakaan. En mä sitä. No niin, kyllä mä tiedän, että mä mitään saa aikaiseksi. Joo, anteeksi vaan, että sä joudut tulemaan tämmöisen tyypin kanssa. Tämmöisen tyypin kanssa lähde ihmistä pois. Tai ei, älä lähde. Mä lähden. Ei, älä mene mihinkään. Ei, kun tilataan nyt ihmeessä. Hei, anteeksi tarjoilija, saisinko mä lasillisen talon punaviiniä? Joo. Totta kai. Ja herralle? En mä usko, että tässä mitään kannattaa juoda. Siis miten niin ei kannata? No. Jaha, no niin. Minä tuon sen punan. Haluatko sä mennä ton tarjoilijan kanssa? Sä haluat mennä sen mukaan, kun mulla on tää naama, eiks niin? Siis mikä naama? Tää mun lätty, naama. Tämmönen ällöttävä. Siinä on tuo pottunokka ja sit on tämmönen kuukraatteri ympärillä. Ja ihan tyhmiä ilmeitä, tämmösiä ilmeitä. Ja joo, tiedätkö sä mitä? Mä otin kotona kaikki peilit pois, ettei mun tarvi ittenikään katsella itseä. Ei, kun mun mielestä sulla on ihanat kasvot ja noi silmät ja... Ihan oikeesti. Oikeesti. Mä oon kattellut sua tosi usein töissä. Töissä? Milloin viimeksi? Mitä? Milloin sä oot kattellut mua? Siis mitä? Milloin sä oot kattellut? Eilenkö? Et kai vaan eilen. Mulla oli niin kauheat vaatteet. Mulla oli se fliisi, missä on niitä nyppylöitä ja sit niissä housuissa on niitä tahroja. Että sä oot katsellut mua, että voikin olla vastenmielinen ihminen. Et miksi ton ylimalkaan annetaan edes elää, eiks niin? Miksi et sä vois sanoa mulle ihan suoraan? Ei, kun mun mielestä oot tosi tyylikäs ja toikin paita on tosi ihana. Tykkäät sä? Joo, tykkään. Ja tiedätkö, mä oon odottanut tosi pitkään, että me päästäis tälleen niinku kahdestaan. Oi. Sä käänsit pään pois. Haiseeks mun hengitys? Mä tiedän, se haisee kalmalle ja perseelle haisee hengitys, joo. Sä et halua sitä vaan sanoa sulle. Joo, mun suustani lemahtaa kuoleman tuoksu. Ei tosiaankaan. Sähän aivan kärsit siinä, mä näen sen. Mä en voi enää katsoa tota kiusaamista. Tää jää tähän. Sä ansaitset jonkun paremman jatkamaan näitä treffejä, juttu on sillä tavalla. Ei, mitä sä nyt, Hannu, hei? Hei! Mä hommaan jonkun toisen jatkamaan. Sulla on kivempi ilta. Mies siellä, tulkaas tänne. Joo, te, valkopukunen. Hei. Kato, miten tyylikäs puku on. Istu siihen, ole hyvä. Mikä sun nimi on? Jari, tässä on nainen, joka haluaa seurustella sun kanssa. Jari on, kato miten tyylikkästi on pukeutunut. Hän on kaunis ja varakas ja nuori ja varmaan parempi sängyssä kuin minä. Minähän on aivan onneton sängyssä, eiks niin? Lerppakulli. Niin, oikein mukavaa illan jatkoa teille. Minä tästä häivyn vähin ääni. Eikä sä nyt voi mihinkään lähteä. En vai? No minä jään sitten tänne. Mä menen tänne. Eikä sä nyt sinne voi mennä, Herra Jumala. No täytyyhän mun jossain olla. Täytyyhän täällä laskukin maksaa. No, mistäs sä oot? Mä oon perseestä. Mä oon Korsosta. Ei.